Eli mitä ottaa huomioon webkameran käytössä? Monestihan se kamera on siinä läppärissä ja läppäristisellä sylissä, ja siitä seuraa monesti vähän tämän tyyppinen kuvakulma, ja tämä ei ole todellakaan se paras mahdollinen. Eli silmien korkeudellisen kameran laittaa, niin silloin saadaan paras mahdollinen lopputulos aikaiseksi. Toinen asia sitten, mitä kannattaa vähän miettiä, on tuo valon suunta. Niin kuin varmasti huomaat, niin tällä hetkellä se ei ole paras mahdollinen. Vältä siis aina vastavaloa. No niin, nyt ei ole enää vastavaloa, eli sitä ikkunaa sillä taustalla. Nyt pistin myöskin jo no kaihtimen tuosta ikkunasta kiinni. Ja kaikki tämä valo, mitä tällä hetkellä mun naamalle tulee, niin tulee tästä monitorista. Ja tämä on ihan ok valo, mutta se häiritsee noin silmälaseissa olevat heijastukset. Eli nyt mä laitoin valoja päälle yhden tuohon suoraan yläpuolelle ja toisen tuonne takemmas. Eli nyt on tuosta vieressä olevasta ikkunasta nuo kaihtimet auki. Ja kuten huomaat, paras mahdollinen valaistus tähän mennessä. Okei, sitten kuvakulma ja valaistuksen lisäksi voisi ottaa huomioon myöskin sitä, jos mahdollista, että mitä taustalla näkyy. Eli tällä hetkellähän mulla tuolla näkyy vähän kaikenlaista, ja nyt ihan pienellä monitorin kääntämisellä mä saisin tästä paljon rauhallisemman. Eli nyt tuolla taustalla on suurimmaksi osaksi ihan valkoista seinää, eikä mitään semmoista ylimääräistä, mikä nappaisi sen katsojan huomioon. Ei kannata myöskään ehkä kuvata ihan liian läheltä. Tai liian kaukaa. Ja jos te sitten teette esimerkiksi semmoista screencastia, missä te luennoitte esimerkiksi PowerPointin pohjalta, niin kannattaa laittaa se PowerPoint siihen samalle ruudulle, missä se kamera on, eikä sinne viereiselle ruudulle. Sitten jos on jotain muistiinpanoja, niin on ehkä hiukan epäkohtilaista lukea koko ajan niitä siitä edestä. Eli ne muistiinpanot on hyvä sijoittaa siihen samaan monitoriin, missä on tuo kamera niin silloin jos sinne vähän vilkaisee alaspäin välillä, niin se ei niin kauheasti häiritse sitä katsoja. Olen myöskin käyttänyt itse sitä, että asetan semmoisen postit-lapun ihan tuohon kameran viereen, niin silloin ei välttämättä katsoja huomaa, että mä välillä muistelen jotakin asiaa sieltä.